No niin, tervepä terve kaikille. Täällä on Ronari ja kaverina myös Herkku 05. Jee! Ja me nyt ajateltiin tehdä tällainen video. Jos me vähän kerrotaan ton tos mun vieressä istuva Hepu niinku kanavasta. Niin, Eli Ronarin. niin. Eli niinku aluksi niinku tulas jotain pelivideoita. Ekana me ajateltiin, että me tehtäis Blitz-videoita. Ja Eli sit World of Tanks Blitz-videoita. Ja tulee sit yhdessä tehtyä kanssa, niinku yksi ja yhdessä. Niin ja sitten joskus meillä on, että me tehdään 2-3 videoa päivässä. Joo, ei nyt ihan kahta, ei nyt ihan kolme Tai videoa. me Tai niinku ehkä 5 videoa niinku viikossa. Tai Eli sitten yksi 2 videoa päivässä, mutta laitetaan sitten se toinen seuraavana päivänä sitten YouTubeen. No, kunhan siihen ei mene liikaa aika, mutta ihan sama. No, aivan sama, kunhan me vaan saadaan sitten ne videot sinne YouTubeen. Ja sitten tässä me tehdään niinku melkein aina vaan oikeastaan pelivideoita. Ei tuu vlogia ainakaan mun kanavalle, joka on siis Herkku 05. Käykää. Käykää ihmeessä tilaamassa. Ja siellä on jo 2 videoa. Joo, ja tänään tulee 3. Ja se on itse asiassa meidän 2 tekemä. Joo, mä oon ollut myös osana siinä. Yeah. Ja sitten se video on World of Tanks Blitz video. Juu. Ja Jossa- siis siellä on se mun eka osa FNAFia. Toka osan pitäisi tulla tänään Joo. kanssa. Joo. Eli oisko tässä ilmoitusasiaa ja muuta? Ei Ei oo tullut. Ei onko sun kanavalle joskus tulossa facecamia täällä? Mulla ehkä saattaa tulla facecamia. Silloin Mutta- niinku, ehkä 50-100 subia. Niin, ja sitten tulee se facecami. Ja eipä tässä muuta. Niin. Ei muuta. Käykää ihmeessä tilaamassa Hei, ja... jos meidän kanssa voi pelaa What Blitzia, siitä laita vaan tuohon kommenttiin, että mikä sun nimi on, niin me voidaan niin sä voit pyytää meitä kaveriksi. Joo. Se näkyy siinä meidän videossa, että mikä on meidän toista nimi. Eli se olisi Joo. moro! Moikka!